Kerrataanpas vielä tuo edellinen erä, eli ratalla 4 uimulla hullulla kävi työväennumereista aikaan 1. Kuitenkin 30 edellinen vastausennätyksen alin. 1.13.52, eli 30 on edellisestä vastausennätyksestä pois kahtelu ja ensimmäisen voitettaan. Seuraavana vuorossa erä numero 4. Rata 1 jää tyhjäksi, rata 2 Heta Tenno, Wanders, rata 3 Sanna Soininen, Raahen uimarit. Ja rata 4 Raakke Luoto, Turun uintiklubi, rata 5 Mariana Mäkinen, Kouvolan uimarit. Ja rata 6 Veera Alanko, Keravan uimarit, ja rata 7 Sari Kukkonen, Keravan uimarit, ja rata 8 jää tyhjäksi. Ei.